Tervetuloa Messi-liveen. Minä olen Ilkka Nykänen Pohjois-Savon TE-toimistosta ja meillä täällä HP vieraana täällä Dudesoneista. Terve. Moi. Olet mukana. Sä oot tehnyt kesätöitä kanssa ennen kuin siirryt vähän erikoisempiin hommiin. Mitä kaikkea sä oot tehnyt? No, mulla on aika niin kuin värikäs työura. Kesätyöt alkoi niin kuin hautausmaalla nurmikon leikkaajana. Sitä tein 3 vai 4 kesää on viettänyt niissä hommissa, mutta myös sitten niiden töiden rinnalle niin sitten on ollut erilaisilla nuorten leireillä, kehitysvammaisten leireillä. Mä oon ollut ohjaajana. Rippikoulun kautta jäin sitten tuohon niin kuin isostoimintaan, eli sitten on niitä ripareitakin ollut vetämässä, että sieltä kautta niin kuin on päässyt tuohon kesätyömaailmaan, mutta sitten mulla toi työura jatkui niin kuin jo nuorena, sitten mä oon 16-vuotiaana aloittanut urheiluliikkeessä talviaikana vaan myymään lumilautoja, sitten myös niin kuin oman lajin kautta pääsi sitten työelämään mukaan, ja siellä mä olin sitten itse asiassa useamman vuodenkin oli niin kuin talviajat myymässä lumilautaa, ja myös kun aikana lähti opiskelemaan, niin sitä aina joululoman ajaksi niin palasi sitten niihin hommiin vähän keräämään taskurahaa. No joku voisi ajatella, että kesällä on kivaa tehdä muuta kuin painaa duunia, niin sä valitsit eri tavalla, niin minkä takia? No ihan niistä yksinkertaisista syistä, että mun niin kuin kotoa ei sieltä ollut mahdollisuus antaa mulle niin kuin hirveästi varoja, että vanhemmilla oli tietenkin muitakin menoja, että sen perusturvan ja elämisen on saanut sieltä, mutta että se oli mahdollisuus tienata itselle taskurahaa. Mä oon kesätöillä tienannut lippurahat provinssirokkiin, mä oon sillä kesätyöllä tienannut rahaa, että siellä niin kuin festareilla on ollut rahaa käyttääkin, eli kyllä se on sitten mennyt siihen niin kuin oman elämän ylläpitämiseen ja sitten myös se, että kun pääsin sinne urheiluliikkeeseen, niin esimerkiksi niillä rahoilla, mitä mä säästin töistä, niin mä pystyin sitten mahdollistamaan sen, että mä kävin kavereitten kanssa hiihtolomalla viikon Rukalla laskemassa. Mikä merkitys sillä, että se on itse ansaittua rahaa ollut ja että se voi itse käyttää miten haluaa? No kyllä mä oon ainakin kokenut sen tärkeänä ja myös niin kun on kokenut ylpeyttä siitä, että mä oon pystynyt omalla työlläni niin kun tuomaan itselleni sitä taskurahaa, mikä muuten olisi pitänyt pyytää vanhemmilta, joka myös olisi jäänyt niin kuin pienemmäksi. Eli sitten on myös pystynyt auttamaan. Tavallaan mä oon pystynyt auttamaan mun vanhempia sillä, että kun mä oon saanut töistä rahaa, niin sitten myös se, että mun sisaruksille, niin he on pystynyt antaa sit sisarusten niin kuin harrastamiseen tai muuhun. Niin on pystynyt olemaan kantamassa sitä omaa korttansa kekoon siinä niin kuin heidän elämänsä keventämisessä. Joku nuori voisi ajatella, että mä menen vaan tollasiin tai tällaisiin töihin, että mua ei kiinnosta tommoset, luokittelee mikä työssä nyt onkaan, että ei ole sitä huippuhommaa ja sit se olisi kuitenkin ainoa mitä on tarjolla, niin miksi siihen kannattaisi tarttua silti? No, tämä on mielenkiintoinen kysymys. Mä oon päässyt puhumaan onneksi nuorille aika paljon ja mä oon joskus kysynyt, että onko heidän mielestä olemassa jotain paskatyötä ja on jännä, että ajatellaan, että on, koska mun mielestä ei ole olemassa paskatyötä. On olemassa erilaisia työtehtäviä ja jokainen niistä on täysin yhtä tärkeä, vaikka ne on erilaisia. Ja sitten kun tämän vie niin kuin konkretian tasolle, niin jos mietitään, että on meillä koululaitokset tai tällaiset messuhallit tai mitkä tahansa kauppakeskukset, että jos meillä esimerkiksi niin kuin laitoshuoltajat tai siistiä, että jos ne niin kuin lopettaa tehtävänsä, niin aika nopeasti me kiinnitetään huomiota siihen, että hei, täällä on likasta, miksi täällä on tämän näköistä, joka tarkoittaa sitä, että se on todella tärkeä työ, vaikka sitä ei aina niin kuin huomata tai sitä helpolla väheksytään. Tai sitten jos mietitään, että henkilöt, jotka käy tyhjäämässä niin kuin likakaivoja, niin jos niitä likakaivoja ei tyhjätä, niin kirjaimellisesti meillä on niin kuin, me ollaan nilkkoja myöten paskas tuolla kadulla kävelemässä, eli meillä on niin kuin todella paljon tärkeitä työtä, ja mun mielestä se olisi hyvä muistaa, että on väärin alkaa asettaa itseensä jollekin tietylle tasolle niin kuin oman työnsä takia, vaan se, että, niin kuin tämä, että meidän yhteiskunta toimii näin hyvin, niin me tarvitaan joka ikistä työntekijää eri alalla ja eri toimessa. Onko sitten jatkotyöhaussa hyötyä siitä, että jos on sellainen työ, missä on todella joutunut raataan, niin mitä hyötyä siitä on? Raataminen auttaa siihen, että kun ei ole olemassa mitään sellaista työtä, mikä olisi vaan kivaa, helppoa ja mukavaa. Jos miettii vaikka meidän niin kuin alaa ja mitä me ollaan tehty, niin siellä se niin kuin
ohjelmat on jäävuoren huippu ja se kaikki työ, mitä siihen on jouduttu tekemään, niin se on siellä niin kuin taustalla ja se vaatii useiden ihmisen työpanoksen, että joku TV-ohjelma saadaan tehtyä tuolta ulos, että jokaisella työllä on se tarkoitus ja nimenomaan se, että jos välillä joudut raataan, niin sen ymmärtää sen työn arvo jotenkin niin kuin paremmin ja osaa arvostaa sit niitä hyviä asioita eri tavalla, kun välillä on joutunut niin kuin hikoilemaan ja painaa hampaa tirves menemään. No mikä on kesätyökokemus, joku sellainen, mikä on jäänyt mieleen, että oho, joku sellainen, että vau, tämä muistan aina. No mä en tiedä, oliko se niin kuin vau, mutta mä huomasin, että siinä vaiheessa, kun hautausmaalle meni ajamaan nurmikkoa ja aina joka kesä kahden ensimmäisen työpäivän jälkeen, niin sitten näki unta siitä, kun ajaa nurmikkoa. Mä rupesin sitten tietenkin, kun siinä klippi, pörisi, vaikka kuulosuojaimet oli päässä, niin jotenkin sitä aikaa piti niin kuin saada miellyttävämmäksi itselle, niin mä rupesin juttelemaan sitten työpaikkani asiakkaille, että toivotin hyvät huomenet ja pahoittelin, että heidän yläpuoleltaan tässä kävelen ja ajelen, mutta sanoin myös sitten, että älkää olko huolissa, että mä pidän vaan, että teidän mesta näyttää hyviltä. Ei niissä siis ihmeellisiä suuria kokemuksia asenteita on, mutta kyllä mun mielestä se opetti sen, että kun mä teen työtä, niin mä tiesin, mitä mä sillä saavutan ja mitä mä sillä mahdollistan. Että kyllähän siellä niin sanotusti provinssilippu kiilsi silmissä siinä vaiheessa, kun hautausmaalla nurmikkoa ajeli. Mutta se on tärkeää myös muistaa siinä, että tekee mitä tahansa, että tekee sen niin kuin hyvin. Että ammattiylpeys on sellainen, mitä pitäisi mun mielestä opettaa kouluissa, erityisesti niin kuin ammattialan kouluissa niin kuin vielä enemmän, että saatais työntekijöitä huomaamaan se, että osaa olla ylpeä siitä omasta tekemisestään ja se, että jos pitää huolen siitä, että mä teen työni hyvin, niin se kantaa monessa kohtaa tosi pitkälle, vaikka se olisi kesätyö, mikä ikinä tahansa työ, koska sitten kun haet seuraavaan paikkaan, niin aina on ihmisiä, jotka pystyy ottamaan yhteyttä sinne, että minkälainen työntekijä tämä oli ja mä uskon, että positiivinen viidakkorumpu on erittäin voimakas ja se kantaa niin kuin pitkälle. Hyvä. Kiitos. Kiitos.